Vaasa on liian metallinmakuinen kaupunki, eikä artsitymeininki ole täällä ottanut merituulta purjeisiin. Kovasti laavsityajattelua ja rakkautta kaivattaisiin tähän toisen kotimaisen kielen Suomen pääkaupunkiin, jota kieliriidat kahtaalle repivät. Ja siksi kaikki on niin vaikeaa, ja RKP saa tanssittaa, kun riittää paremmin rahaa. Kyllä se on niin suunnatonta järjen köyhyyttä, että jumat sukkaat, jostain Hollannista museoihmiset haluaa rahdata meille tänne tämmöstä soopaa, että pannaan Onkelahden rantaan nojaamaan kaksi levyä toisiinsa ja yritetään selittää ihmisille, että se on mahdottoman hienoa modernia taidetta. Ja kyllä mä nyt vaan sanon, että mä en yhtään ihmettele, että tavallinen Matti Meikäläinen ei sitten yleisesti ottaen tajua modernia taidetta ollenkaan. Yleensähän tommosia suoria paloja ei panna muualle nojaamaan kuin jossain rakennustyömaalla jotain aitaa vasten, mutta tämähän on modernia paskaa eikä oikeastaan mitään muuta. Eikä sitä kukaan vaasalainen ole käsittänyt tähänkään mennessä. Miksi ne tos jököttää eikä varmaan käsitä tämän jälkeenkään. Tämmöstähän tämä on. Taeresta. Joo, tämän nimi on olevinaan pystykierre, mutta onhan se pystyssä, mutta missä siinä se kierre on? Ja ei sitä kyllä ole kauneudella pilattu, että osaa olla ruma, kun pystyy isketty mikä liian. No, kaupungin taiteilija-arkkitehdit osaa ja saa tämmösiä tänne suunnitella, että joskus aikoinaan, kun tässä oli Vakki, Vaasan ammatillinen kurssikeskus, ja mäkin siellä opiskelin tietotekniikkaa, niin tämähän oli sellainen surkuhupaisa juttu, jolle koko koulu nauroi. Ja aina ihmeteltiin jouluaikoina kuulemma, että miksei ne pääsi siihen perkele jouluvaloja, niin olisi edes jotain käyttöä sille. Se voisi olla hyvin hupaisa. Ja kaikkea täällä Vaasassa, joo. Taeresta. Sitten tässä se Vaasan veikein teos, niin kuin ne paikalliset täällä kutsuu, että se on Suvilahden kusipuu. Joo, että tommosia korttihommiahan sitten joskus itse kukin pikkupoikana tai pikkuflikkana tuli kyhäilleeksi, että uskomatonta kyllä, niin järjestetään valtakunnallinen kuvanveistokilpailu ja tällainen valitaan täysin tyhjänpäiväinen systeemi, valitaan voittajaksi ja pystytetään tänne se Suvilahteen messualueen kunniaksi tommonen, siis eihän tota voi kukaan käsittää. Näitä taiteen ikuisia mysteereitä, että taas kansa nauraa ja ihmettelee, että mitä helvettiä ne oikein tarkoittaa. Ai niin, tää onkin taeresta. Joo, ja tässä on sitten tyyppiesimerkki siitä, että kun taiteilijalle on sattunut pieni pilkkuvirhe tai tullut annettua vissiin liian isot luvut, kun kättä ruvettu valamaan, että
Eihän jumalauta tossa on mitään suhteellisuuden tajua, että jos emännällä on tollanen halko käsivartena, niin minne se oikein panee se? Pysyykö se edes pystys, kun sillä on tuo sanko oikoosenaan? En tiedä, että onko taiteilija antanut valimolle väärät ohjeet vai onko tosiaan tullut väärät numerot mittasuhteisiin vai mitä on tapahtunut, että jotain on kuitenkin pahasti pielessä. Ilmeisesti yrittää olla realismia tämä, mutta tiedäsi mitä hän on. Joo, että sellainen tapa. Sekin on sitä taidetta. Tässä paikassa on nyt sitten tyyliä ja hyvän näköinen kyhäelmä kokonaisuudessaan. Hienosti tehty kanava-allas, jossa ylittää sitten tämä terässilta tuon altaan. Mutta täysin turha rakennelmahan tämä on ja tehtiin yksinomaan asuntomessujen tarpeita ajatellen, että näyttäisi hyvältä tämä villan aluetta entistä paremmalta. Nyt se on annettu mennä idea pilalle, että kun tämä väli mereen on kasvanut täydellisesti umpeen ja ei ole ruopattu sen koommin, että nyt on vaan paksu kaislikko ja iso kaislikko edessä ja tämä on täällä korpopiru unohdettu tänne tämä koko silta. Ja tässä sillan vierellähän olisi justiin se lemmellukko sydämien paikka, että siinähän olisi hieno, kun se Two Hearts nojaisi tuohon, niin tässä olisi oivallinen paikka ja pitäisi ruopata samalla auki ja panna tämä allas kuntoon. Ja niin kuin tuossa nähdään nyt, että mä tästä kirjoittelin tuonne Vaasalaisia infoon, että sopisi hyvin tämä paikka, niin sen jälkeen tänne on ruvennut ilmestyä noita lukkojakin, että tuossa on nyt 4 näköjään laitettuna, mutta eihän tuossa ole paikkojakaan kuin muutamalle lukolle, että tolle puolellekin voisi laittaa vaikka ne sydämet, niin saataisiin hieno paikka Vaasalle ja sitten ei kun auki tuo kaislikko kumoon, niin tämä olisi jees. Tosi hieno. Ja tässä on vähän tyyliäkin, mutta tätä ei ole varmaan kyllä suunnitellut taiteilijat, että veikkaan, että joku metallimies on sanottu, että vääntää tuon Vaasan tunnuksen tohon, ettei sit ole sen kummempaa tarvinnut kilpailuttaa eikä mitään. Mut vois, jos tehdään hieno turhakin, niin kuin tää siltakin asuntomessujen takia, niin kyllä olisi hyvä keksiä sitä jatkokäyttöäkin. Ettei muuta kuin Two Hearts tänne pystyy ja tästä alkaisi sitten tämä Love City. Näin on näreä.